Kiitos paljon. Lähetän terveisiä Malisen päiville, joka siis hyvin pitkälti on näiden päivien järjestelystä ollut ison osalta vastuussa. Päivi oli estynyt tulemaan näille päiville. Veikkaan, että sieltä välyjen alta kyllä webcastausta vähän tirkistelee, että terveisiä vaan sinne kotioloihin. Päivin kanssa keskusteltiin tästä puheenvuorosta ja mä sanoin, että mä voisin oikeastaan sillä eholla antaa hetkisen aikaan, jos mä saan puhua ihan mistä mä haluan. Ja mä siinä keskustelussa ehdotin, että kunnioittava kohtaaminen olisi semmoinen, mistä mä haluaisin oikeasti puhua. Ja sitten Päivi vei eteenpäin sitä tähän valmisteluporukkaan, että voisiko tällaisesta aiheesta puhua. Ja on iloinen, että sain juuri siitä tulla puhumaan. Löydätkö? Löydät. Tässä on aikamoinen kasa dioja, mä en kaikki niihin pysähdy pitkäksi aikaa. Ja kun kohtaan minut on Päivien teemana ollut, niin moni juttu tässä on teille varmasti jo monellakin tavalla tuttua. Miksi otsikko on tämmöinen, että me olemme jonkin ilmiön jäljillä, niin halusin tähän vähän tämmöiset askelmerkit ja lasta ja aikuista kuvaan. Tämä ei ole viimeinen sana mistään, eikä tämä ole ensimmäinen kerta, kun asiasta puhutaan. Mutta toivoisin, että tämä on osa sellaista kehityskulkua, joka teitä jotenkin koskettaa. Ja rohkenisitte olla avoimia sille, että mikä tässä jutussa ikinään, jos jokin teitä koskettaa, niin lähdette liikkumaan omassa jäljillä olossanne siihen suuntaan. Mä puhun tästä asiantuntijatyöstä ja meillähän on käytetty täällä termiä kokemusasiantuntija ja se on musta upea homma, että samoista asioista voi olla hyvin monella tavalla asiantuntija. Tässä puheenvuorossa mä katson ennen muuta arvojen, lain ja ammattietiikan kannalta tätä kysymystä kunnioittavasta kohtaamisesta. Ihmisarvo on itseisarvo ja se on niiden ihmisoikeuksien perusta. Ja mä tykkään hirveästi puhua aina tästä perustuslain hengestä, koska se on yksi niitä itsestäänselviä asioita, joiden äärelle me turhan harvoin pysähdytään. Tämän maan itsenäisyys oli viime vuonna esillä paljon 100-vuotisen historiansa kannalta. Entäs tänä vuonna, jos onkin mietitty, että meillä oli sisällissotaakin tässä välissä? Että perustuslaki ei ole sittenkään niin kauhean vanha asia. Mutta siellä on linjattu asioita, jotka ei välttämättä itsestäänselvästi kuitenkaan meidän arjessa toteudu. Puhumattakaan, jos me ajatellaan globaalissa kehyksessä, ei vaan täällä Suomen maassa tai Pohjoismaissa tai Euroopassa. Immanuel Kant oli elämänsä aikana filosofi, joka kirjoitti monenlaista, muistatte ehkä kategorisen imperatiivin. Mutta tähän poimin vaan sen, mitä hän on musta ansiokkaasti sanonut ihmisarvoon liittyen. Kohtele ihmisyyttä aina päämääränä, älä koskaan välineenä. Julkisen vallan pitää turvata perusoikeudet ja ihmisoikeudet. Se on julkisen vallan eli viranomaisten vastuu. Ja halusin tämän näkyville perustuslaista sen vuoksi, että näillä päivillä on puhuttu monialaisesti, moniammatillisesti ja monitoimijaisesti. On ollut monen alan osaajia, on ollut useita toimijaryhmiä ja näin edespäin. Ja sillä julkisella vallalla on tässä joku tietty rooli ja se on hyvä tunnistaa ja tunnustaa ja pitää siitä myöskin kiinni. Se on vastuun kysymys. Oikeus- ja kohtuushankkeessa jo toistakymmentä vuotta sitten määriteltiin ansiokkaasti se, että mikä on niin sanotusti hyvinvointivaltion vastuuta. Ja sitä puhuttiin, että se on jopa sosiaaliturva-eettinen periaate. Eli mitä heikommin yksilöllä menee, mitä heikommat hänen mahdollisuutensa on tilannettaan edistää, sitä suurempi julkisen vastuu turvata hänelle turvaa. Ja tämä on minusta tärkeä juttu, ettei tässäkään lähettäisi joka kerta nollasta, varsinkin kun me puhutaan siitä, että me ollaan tulossa yhä vahvemmin monituottajamalliin näissä sote-palveluissakin. Sosiaalihuoltolaki on tarkoitettu hyvin vahvaksi yleislaiksi ja mä sanoisin, että mua harmittaa se, että kun meillä on niin, vieläkin puhutaan uudesta sosiaalihuoltolaista, kun entinen oli vuodesta 84 asti voimassa, niin siitä huolimatta meillä ei ole vielä kovin paljon käytetty paukkuja tämän lain implementointiin, eli siihen toimeenpanoon. Ja täällähän tulee hyvin monessa kohti esille ihmisarvo ja se
se kunnioittava kohtaaminen. Mä mietin tähän, että paanko mä ollenkaan tätä viidettä pallukkaa, että pitäisi parantaa yhteistyötä muiden toimialojen ja muiden toimijoiden välillä. Sitten mä ajattelin, että kyllä mä olisin aika pönttö, jos mä just sen jättäisin pois. Että siitähän näilläkin päivillä ja siitä Lapessa on suurelta osalta kysymys. Ja se löytyy sosiaalihuoltolaista. Eikä tarvitse lukea kuin ensimmäinen pykälä, niin ollaan jo ytimessä. Ja mä odotan henkilökohtaisesti sitä aikaa, että sote-rakenteiden rauha saavuttaa tämän maan edes joksikin aikaa. Ja että meidän tajuntaa mahtuu muutakin kuin sote hallinnollisena ja palveluiden mylläkkänä. Jolloin me päästään niin kuin tässä alallakin vähän pohtimaan, että mikä se oli se meidän vahva yleislaki sosiaalihuollon ja työn puolella ja mitä me ollaan niin kuin perustuslain hengessä tällä erityisellä sosiaalihuoltolailla niin kuin viemässä yhteiskunnassa eteenpäin. Sosiaalityöllä on sit sosiaalihuollon sisällä sitä omaa vastuutaan. Pauli Niemelä on 2014 kirjoituksessaan ihmisarvosta ja sosiaalityöstä korostanut sitä, että tällä ammattikunnalla on vielä oma tehtävänsä sosiaalisten oikeuksien ja oikeusturvan kannalta. Ei mikään vähäinen tehtävä. Ja sen takia mä oikein lämmöllä tervehdin noita mallinnuksia, jossa katsotaan, että kotipalvelusta vastaa joku ja perhetyöstä vastaa joku ja ettei sosiaalityö vastaa kuitenkaan ihan koko universumista. Et täällä tulee kuitenkin jo aika suuriakin tehtäviä, niin ei saa kannata semmoista pintahikeä pitää, että työt loppuisi. Ei lopu. Kohtaaminen on aina mahdollisuus. Ei voi mitenkään olla sanomatta, kun olen nähnyt paljon kotimaistakin elokuvaa viime vuosina tässä ja viime päivinäkin ihan ja oma maa yhtenä niistä, että monenlaisia kohtauksiahan siellä sosiaalitoimen arjessa näkyy, niin kuin varmaan muillakin hallinnonaloilla. Mutta jos se kohtaaminen nähtäisi semmoisena mahdollisuutena, mitä kokemusasiantuntija ihanasti maalasi eilen meille kaikille, että se kohtaaminen alkaa jo siitä, kun käytävän päästä näemme toinen toisemme. Jos se olisi enemmänkin semmoinen sinäkö se oot ja Fatserin mainos ja ihana nähdä taas, niin se olisi mun mielestä paljon kivempaa kuin joku semmoinen, että pitää hirveästi pelätä. Et se on musta surullista. Ja mä veikkaan, että ihan ei ole vähäinen esimerkiksi nuoren sosiaalityöntekijän tuntema jännitys ensimmäisiin näihin kohtaamisiin tullessa. Että varmasti jännittää. Ihmisarvoinen kohtelu, ei siinä ole mitään ihmeellisiä asioita, mitä täytyy ottaa huomioon, mutta ehkä ne on just semmoisia olennaisia. Sen yksilön tunnistamista ja tunnustamista ja se itsenäisyys on kauhean tärkeä asia kuitenkin ja itsemääräämisoikeus. Että itsestä ainakin tuntuisi vähän kurjalta tulla kokoukseen, joka on alkanut minun asioissa ennen minua ja ilman minua. Jostain syystä mä koen näin. Ja ihmiset kokee näitä asioita eri tavalla silloin hyvä tsekata, että mikä on kenellekin sopiva tapa. Mutta mitkään asiakkaan pulmat ei oikeuta kohtelemaan häntä alentuvasti, epäoikeudenmukaisesti tai välinpitämättömästi. Mulla on ollut ilo ja kunnia olla mukana aika hankalissa tilanteissa. Vankilassa järjestelemme isän tai äidin hautajaisia isän tai äidin ja lasten kanssa. Ja taustalla on tilanne, että toinen puoliso surmasi toisen. Tai olla tilanteissa, joissa on hyvin vaikeita kaltoinkohteluasioita erikoissairaanhoidossa ja ne omat tunteet pyrkii pintaan ja tekisi mieli sanoa aika napakasti. Niin silloin mun mielestä vasta punnitaan oikeasti se, että onko musta kunnioittavaksi kohtaajaksi. Hyvin koskettavia juttuja. No se, mikä on mun mielestä tässä, mikä innosti mua, miksi mä haluan puhua tästä, on se, mä oon kuullut professori Pauli Niemelän luentoa. Hän on jo emeritus näissä kysymyksissä, mutta vuonna 2014 Itä-Suomessa sosiaalityön tutkimuksen päivillä. Ja hän puhui tästä kasvoista ja kasvotyöstä Goffmanin teoksen pohjalta. Ja musta tuntuu, että tämä on sen takia arvokas teema, että
se on jollain tavalla aika helposti ymmärrettävä, että meistä kukaan tuskin toivoisi, että menettäisi kasvonsa. Et siihen ei tarvitse vielä olla professori ymmärtääkseen sen. Pienet lapsetkin pyrkii porukassa toimimaan niin, että saisivat säilytettyä siinä joukkueessa kasvonsa. Ja eri kulttuureissa on mielenkiintoisia eroja, että jossain kulttuureissa se kasvonsa menettäminen voi olla niin dramaattinen, että siitä seuraa oman hengen riisto. Ja ei vähäinen asia. No jos meillä nyt jokaisella on sitten ne kasvot, niin me pyrimme säilyttämään ne siinä sosiaalisessa vuorovaikutuksessa ja niissä sosiaalisissa kohtaamisissa. Niin silloin mun mielestä on tärkeää, että oli se kohtaaminen sitten kollegojen kanssa tai asiakkaan kanssa, niin me myös muistasimme armollisuuden teeman ja kunniallisen perääntymistien teeman. Ja on niitä tilanteita, joissa huomataan, että toisella on nyt erilainen käsitys todellisuudesta kuin itsellä. Ja voi olla, että ne omat näytöt on enemmän sen oman käsityksen puolella. Mutta miten siitä tilanteesta päästään eteenpäin niin, että ketään ei todellakaan ristiin naulita, koska se ei hyödytä mitään, se ei vie mitään eteenpäin. Ihmisarvo sosiaalityössä toteutuu juuri siinä, miten asiakas tulee kohdatuksi. Eikä se vielä riitä, tämä on kuin ostoskanavalla. Ennen kaikkea siinä, miten hän itse tuon kohtaamisen kokee. Me emme voi kokea toisen ihmisen puolesta. Emmekä me voi elää toisen ihmisen puolesta. Ja sen takia on minusta äärimmäisen tärkeää, että me otetaan kokemusasiantuntijoita työn kehittämiseen mukaan. Mutta se meidän kunnioittava kohtaaminen asiantuntijana on siinä kohdassa, että miten me kohdataan asiakas epäonnistumisten tai hankalien tilanteiden kohdalla niin, ettei hän menetä kasvojaan. Ja se on se kysymys. Niemelä väitti jopa, että se on miltei mahdotonta. Hän näki niin vaativana sen, että kuinka pystyy tekemään tätä työtä. Niin professorin ja tutkijan pelipaikalta hän näki, että tämä on vaikea vaatimus, on melkein mahdotonta, kuinka pystyt. Ja mä väitän, että silti pystytään. Mutta se vaatii meiltä kyllä paneutumista. No miten me saadaan näitä parempia kohtaamisia aikaan? Mehän halutaan edistystä. Ei kukaan halua jäädä tuleen makaamaan ja toteamaan, että on hankalaa, ei päästä eteenpäin. Tässä täytyy sanoa niin kuin nuoriso kotona, että Mahatma Gandhi, fiksu ihminen, mutta henkilökohtaisesti en tunne koko ihmistä. Mutta joskus on hyvä nojata auktoriteetteihin ja siihen, että on ihmisiä, jotka on saavuttanut tietynlaisia asemia ja siitä huolimatta pystyvät suhtautumaan aika nöyrästi siihen muutostyöhön, joksi sosiaalityötäkin usein kutsutaan. Me olemme muutostyössä. Entäs jos se onkin oikeasti niin, että ole itse se muutos, jonka haluat nähdä maailmassa? Tai niin kuin Leo Tolstoi sanoi, että haluatko sinä olla onnellinen? Ole. Siinähän olet. Ei tarvittu työryhmää, ei sote-järjestämislakia, ei 5 vuoden yliopistollisia opintoja, ei johtajaa, ei työnohjausta. Ei aikaa eikä rahaa, sen kun aloin vaan olemaan onnellinen. Sitten mulla on lempiaihe kuitenkin muistuttaa, että varsinkin silloin kun me ollaan viranomaisina liikkeellä, mutta monessa muussakin kohdassa, niin sosiaali- ja terveydenhuolto ja sen kehittäminen ei missään määrin ole kyllä yksilölaji. Et siihen tarvitaan se yksilö ja siihen tarvitaan se aidosmainen kosketus, että me päästään käsiksi meidän tunteisiin. Mitä me oikeasti halutaan viedä eteenpäin, mihin me oikeasti itse henkilönä uskotaan ja miten me toimitaan niin, että se usko, vaikka sitä arjessa joka päivä koetellaan, se silti säilyisi. Niin silloin on hyvä huomata, että täällä on muitakin kuin me itse. Ja minusta tämä André Noël Schaekerin ranskankielisen juristin kirja on siinä mielessä mukava, että hän katsoi ulkopuolelta meitä, vähän kuin helikopteriperspektiivistä, että mitä ihmeitä suomalaiset ovat sittenkin pienenä kansakuntana keskellä pimeää, kylmää universumia saaneet aikaan
Ja mistä siinä on voinut olla kysymys, että niitä ihmeitä on voinut tapahtua? Jos professorikin sanoo, että se on suoranainen ihme, jos onnistuu tosi vaikeissa tilanteissa kunnioittavasti kohtaamaan asiakkaan. Niin mulla on ollut ilo ja kunnia myöskin Andre pari kertaa tavata, ja hänen reseptinsä ei ole minusta mitenkään monimutkainen, eikä vaadi myöskään pitkiä yliopistollisia opintoja. Lähtee liikkeelle siitä, että on oma itsensä, ei anna heti periksi, sitä kutsutaan sisuksi. Silloin kun me tähdätään johonkin maaliin, niin ei se haittaa, montako kertaa kaatuu. Tärkeämpää on se, montako kertaa jaksaa sittenkin nousta ylös. No työtä pitäisi tehdä ahkerammin. No joo, musta tuntuu, että ei sitä tarvitse monellekaan suomalaiselle sitä enää niin kuin ikään kuin villitä enemmän. Tai ainakin johtajana mä oon tehnyt viimeiset 18 vuotta ennemmin töitä sen eteen, että ihmiset ei ihan niin ahkerasti tekisi. Tämä olisi nyt niin kuin joku järki. Nimimerkillä työssä 3 kirjainta, elämässä 5. Kumpi tärkeämpi? Ja sitten se fiksummin tekeminen on minun mielestä oikeasti sitä. Sitä mä tarkoitin sillä, kun mä sanoin, että siellä iltarukouksessa mä toivon sitä luottamusta lisää. Niin muille, kun en voi toivoa, voin aloittaa vain itsestäni. Niitä muistaisin luottaa enemmän siihen, että asiat kyllä hoituu. Ihmiset on ihan hyvän tahtoisia, ihmiset on ihan osaavia. Kaikkeen ei tarvita sosiaalityöntekijää. Olisi hyvä, jos sosiaalityöntekijät eivät yrittäisi kaikkialla ollakaan. Yritystä ja erehdystä pidin mielessäni siinä, kun muistutin siitä armollisuudesta. Me ollaan välillä, kun me oikein erityiset asiantuntijat kokoonnumme pohtimaan aivan erityisiä kysymyksiä. Ja meistä tulee helposti hyvin armottomia, niin itsellemme kuin toisillemmekin. Ja kysyn ennemmin näinpä, että olemmeko me tarpeettoman kriittisiä aika-ajoin. Voisimme olla ihan hyvillään pienistä edistysaskelista. Ja joskus minun on asiantuntijana pitänyt tyytyä siihen, että olen kyennyt vain välittämään välittämisen välittömästi. Ja se on niin kuin Savossa, että loppu on sitten kuulijoiden vastuulla. Aina en voi niin kuin tehdä paljon, mutta mä uskon siihen, että vähänkin voi olla tosi lailla tarpeeksi. Aina ei tarvitse onnistua. Me eilen tuossa sosiaali- ja terveysministeriön tuttu asiantuntija, niin käytettiin pitkään ruokailuajasta sen pohtimiseen, miten tuntuu ihan parhailta ne kokemukset asiakkaiden kanssa, jotka niin kuin ulkopuolinen olisi katsonut, että ihan meni pieleen. Mutta siinä menetti taas täti malttinsa ja ei käyttäytynyt yhtään ammatillisesti, mutta käyttäytyi sopivasti toisin, ja monesti sosiaalityö toimii silloin, kun käyttäytyy sopivasti toisin. Ja väittäisin, että olen kyllä ihan kunnioittavasti kohdannut vankilassa asiakkaan, jos olen joskus sanonut, että haluaisitko kuulla, mitä minä ajattelen tästä tilanteesta ihan oikeasti. Asiakas, no totta kai, minusta ihan tosissaan, kun haluat kuulla. Ja sitten ehkä vielä 3. kerran, mitähän siitä seuraa, jos sanon, mitä ajattelet, et kai vaan hermostu. Ja sitten kun se on sanonut, että se on aivan täpinöissään se asiakas, se ei ilkeä hermostua, mutta haluaa tietää. Niin mä oon silloin saattanut sanoa, että mä en usko mitään siitä, mitä sä äsken mulle sanoit. Ja sit se naurattaa jo kohta molempia. Ja seuraavaksi voi olla, että päästään ihan jonkun vaikuttavan yhteistyön jäljille. Mutta se edellyttää meiltä sitä avointa mieltä. Ja kun monesti sanotaan, että se ensikohtaaminen on tärkeä, niin mieluummin mä ajattelisin niin, että se oli se ensimmäinen kohtaaminen, se oli se ensikohtaus. Mutta niitä ensikohtauksia tulee joka päivä. Ensin mä oon 15 vuotta Matti Heikkisen tavannut asiakkaana. Onko se reilua, että mulla on 15 vuotta kiire juuri hänen kohdallaan? Vai olisiko mulla malttia ensi kerran tiistaina? Että ihanaa Heikkisen Matti, mukava nähdä ja istutaanpa alas ja kuinka voin auttaa? Ja sanoisin ihan ensimmäiseksi, että mitään kiirettä hän meillä ei ole. Että Itä-Suomi ei kehity niin nopeasti, ettemmekö Matin kanssa kerkeisi siihen mukaan. Ja jos kehittyy, niin mehän vaan sitten tehdään aaltoja ja ollaan onnellisia. Että miten reilua se on sen kiireen taakse meneminen, että ikään kuin meillä ei olisi aikaa kohdata ihmistä, niin
niin laitetaan se allakka siihen kuntoon, että olisi aikaa kohdata. Koska oikeasti, jos jossain kohti meillä on aikaa kohdata, se toisessa kohdassa palkitsee. Ja voi olla, että Heikkisen Matin kanssa ei tarvitse 15 vuotta jutella. Se uskoo sen vähemmälläkin, että missä meillä on se yhteisen tekemisen alue ja missä on sitten ihan muut hommat hänen elämässään tärkeitä. Lähteet on täällä, jos niihin haluatte perehtyä. Mä kiitän teitä mielenkiinnosta ja mä ihmettelen, kuinka hiljaa te istutte siellä keskittyneen näköisesti. Ehkä te olette transsissa tai unessa. Tässä kaikki, mitä halusin sanoa. Kiitos.